Morjesta kaikille sinne Rodun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Ilonurkkaa. First Man. Tänä vuonna on tullut monia hienoja elokuvia. Muutama pettymys. Through to there. Mutta mä olin tätä First Man-leffaa kohtaan melko odottavainen. Koska mä eilen just sopivasti, kun mä näin perjantaina leffa, mä ajattelin uudelleen katsoa Whiplashin, ja tämä leffa on sairaan hyvä. 10/10 mun puolesta. Erittäin hyvät suoritukset, etenkin J.K. Simmonsilta. Mukaan luki myös Miles Teller tekee helvetin hyvän roolisuorituksen tässä. Ja editointi ja itse musiikki on tässä leffassa aivan fantastista. Mutta löytyy myöskin La La Land, minkä mä oon nähnyt teatterissa, mutta en oo sen jälkeen katsonut tätä ollenkaan vielä, jotenka ehkä tänä yönä annan vielä armoa tällekin leffalle ja katson vielä, minkälainen tämä oli mulle kokemuksena. Mutta sitten, kun tuli uutinen, että Damien Chazelle, joka teki nämä kumpaisetkin elokuvat, joista Whiplashista napattiin 3 Oscaria mukaan lukien miessivuosa ehdokkuus J.K. Simmonsille, ja La La Land keräsi itselleen 6, mukaan lukien myöskin Damien Chazelle yhtenä historian nuorimpana ohjaajana parasta ohjauksesta. Mutta niin lähellä kuin se olisi ollutkin, se voi olla 7. Oscarin voittaja, mutta valitettavasti siellä kävi pieni moka Oscareissa, joka oli historiallisesti isoin ja tunnetuin ja hölmöin moka, jonka kautta sitten Moonlight ei voiton, mutta hei, things happened. Jotenka First Manin ilmoitus oli minullekin ensimmäisellä tiedolla, että okei, nyt tulee toikin hienoa. Nyt Damien Chazelle lähtee kokeilemaan vähän isompaa projektia. Ja tällä kertaa se on oikean henkilön perustuva elokuva saavutuksesta, jonka hän sai aikaiseksi, josta on debatoitu monet vuoden kohdalla. Onko se feikkiä vai onko se tapahtunut? We don't know. Mutta se, mitä Damien Chazelle tuo First Manissa, on minulle itselleni henkilökohtaisesti hieno elokuva. Se on hyvä, mutta ei paras. Tästä on tullut pientä debattia nyt sitten monien muiden kohdalla, niin kuin kriitikoiden kohdalla just se, että moni kriitikko on narissut siitä, että ei näytä kohtausta, missä Neil Armstrong kavereineen siellä kuun pinnalla tökkäsee sen Amerikan lipun siihen pintaan, vaan se vaan näkyy lepauttamaan siellä taustalla. I don't get it, because se on mun mielestä oikeasti fuck you oikeasti, koska things happen. Ja me kuitenkin mietitään nyt sitten, että Chazelle teki poikkeavasti mun mielestä vähän liian haastavan projektin. Koska kun miettii Whiplashia, se on hyvin maalainen elokuva itsessään. Se on hyvin fiktiivinen, mutta se toimii myös realistisella tasolla tosi yhdessä kohtauksessa. Mä oon vähän silleen, että okei, toivottavasti ihan voi olla mahdollista, mutta se on elokuva. Ja sitten La La Land, kun mä näytän teatterissa, tää oli aivan sairaan kokemus. En tiedä, miltä se tuntuu kotisohvalta katsottuna, mutta toivon mukaan se on ihan ok. Ja kumpaisetkin La La Landin ja Whiplashin on kirjoittanut itse Damien Chazelle. Ja tämä nyt on ensimmäistä kertaa elokuva, mitä Chazelle ei ole kirjoittanut, vaan hän on ohjannut sen. Elokuvan on osa tuottanut muun muassa Steven Spielberg, tämän Dreamworksin elokuvia. Ja mä yritän nyt antaa semmoisen arvostun tästä leffasta, että mä en tuu saamaan mitään vihaa. Koska mä arvostan elokuvia. Mä en tee mitään muuta. Ja First Man on tällä hetkellä mun kohdalla varasijalla vuoden parhaiten listalla. Mutta mä en ole kuitenkaan sanomassa, että tämä on mikään huono elokuva. Mä haluan perustella sen vielä tähän ja antaa sen merkin siitä, että tämä on hyvän kokemuksen elokuva. Ja vaikka tämä hiukan tuntuu semmoiselta elokuvalta, että se ei kertoisi oikeastaan mistään, mutta se kuitenkin kertoo siitä paineesta ja siitä, että mietitään, mikä Whiplashissa oli hienoa.
Se kertoi nuoresta kaverista, joka halusi olla yksi kaikkein oikein parhaita rumpaleita, ellei jopa paras. Ja hän pääsee kuriin Terence Fletcher-nimisen opettajan kanssa, joka on oikeasti yksi julmimmista pahiksista kautta sivuosahahmoista, mitä elokuvissa on nähty pitkään aikaan. Ja J.K. Simmons knocks it out of the park. First Man kertoo Neil Armstrongista, ensimmäisestä miehestä, ihmisestä kuussa. Ja tämä on niitä semmoisia hetkiä, joita oikeasti moni on monta vuotta ja koko ajan debaattunut, onko se ollut tapahtunut, vai oliko se Stanley Kubrickin ohjausta koko helahoito. Mene ja tiedä, tämä on vain elokuva. Ja sanon kuitenkin sen, että Damien Chazelle on mun kohdalla vähän liian lähtenyt isoihin yrityksiin tämän kanssa. Tämä kuitenkin mun puolesta kilpailee Oscarissa. Mutta tässä oli semmoisia asioita, mistä mä nyt en ihan nauttinut. Ja mä nyt perustelen myös saman arvostelun muodossa. Kaikki tietää tarinan. Neil Armstrong kävi kuun pinnalla. That's about it. Mutta mitä tähän tarinaan sisältyy itsessään? Tämä on elementteineen kaikkineen hyvässä paketissa. Mutta leffan pituus mua hiukan vähän häiritsi. Ja mä en viitti sanoa, mikä muu häiritsi mua taustallisesti, koska mä en halua loukata mun teatteria, missä mä käytiin, mutta se on sitten oma asiansa. Koska mä tykkään sitä teatterista. Se on ainoa lähin teatteri, missä mä voin katsoa elokuvia nytten, ja se on mulle ihan fine. Jyväskylänkin jossakin vaiheessa ehkä meihin, mutta en tiedä missä vaiheessa, koska vielä sitä myös puntaroin tässä. Kuitenkin elokuva on, se on hyvin kuvattu. Chazelle on taas hyvin niin kuin varautunut tämmöisen tekoon, ja nyt mun mielestä hän on tekemässä jo niin kuin oikeanlaista elokuvaa, koska Whiplash on niin sanotusti hänen läpimurtonsa. Ilman sitä, että hän ei olisi tehnyt Whiplashista tätä aikaisempaa lyhyt elokuvaa, mikä hän sai fundeerauksen, että hän tehdä tämän elokuvan itsessään. Ilman sitä, että J.K. Simmons ei olisi saanut 47 palkintoa, se oli huima saavutus näin nuorelta kaverilta. Ja kun La La Land sitten tehtiin seuraavaksi, se on jakanut vähän mielipiteen. Joillekin mielessä se on musiikallinen mitenkään kovin hyvä, joillekin mielessä on yliarvostettu, minun mielestä on yksi parhaita, mitä olen koskaan nähnyt, jonka voi todistakseni katsoa joko tänään tai joku toinen kerta sitten itse. Mutta sitten kun mietitään nyt tätä First Mania, se on nuorelle kaverille nyt isoin elokuva, mikä se voi koskaan tekemään. Ja se on tehnyt sen minun mielestä tosi hyvin. Mutta tässä nyt on pieniä asioita, mistä mä nyt vähän tässä kritisoin. Mutta huomioikaa kuitenkin, tämä ei ole mitenkään huono elokuva. Nämä ovat vain pieniä asioita, mitä vähän nipsuttelen sieltä pois. Ensinnäkin tahditus on mun mielestä aika hidas. Elokuva oli mun kohdalla monessa kohtaan, kun tuntui, että ollaan hyvässä tilanteessa. Se vähän joissakin kohtaa raahas. Et siinä mun kohdalla niin kuin ihan, että mä olisin voinut digata siinä niistä kohtauksistakaan. Tästä olisi voinut kaapaista muutamat minuutit pois. Tämä on turhia asioita, mutta se on kuitenkin mun mielestä siinä mielessä hyvä, että Chazelle lähti kokeilemaan tämmöistä, se kertoo melkein lähes kokonaisen tarinan siitä, niistä hetkistä ja niistä päivistä, miten Neil Armstrong valmistautui tätä isoa lentoa varten. Ja mukana on joitakin asioita, mitä mä joistakin kautta luin, niin kuin vaikka IMDb, Wikipedian kautta ja muistakin paikasta luin tietoa, että siellä ei kaikki ollut ihan napilleen sen tarinan mukaisesti. Mutta hei, tämä on fiktiivinen elokuva. Myös Queenin elokuvakin on kritisoitu siitä, että sekin pistää Freddie Mercuryn perinteen tai tämän legacyn niin kuin ihan päin metsää. Mutta hei, se on vain elokuva. Älkää menkö kuitenkaan niin tarpeeksi ihon alle siinä vaiheessa. Ja Chazellen ratkaisut ohjaajana tässä elokuvassa on mun mielestä jo oikeasti hyvä. Mutta se ei ihan mene läheltä ennen hänen parhaita vieläkään. Ja mulla on vähän tämmöinen pää, että mä en pysty niin kun olemaan niin rehellinen kaiken elokuville sen takia, kun niitä kehutaan ja hehkutetaan.
Mutta mä kuitenkin voin antaa sen verran positiivista siitä, että tämä elokuva on valaistu upeasti, ohjattu hienosti. Ja teknisessä mielessä äänimaailma on todella hienosti luotu. Oscarin tasoista. Ohjaus Oscarin tasoista. Näyttely. Mä vähän pysähdyn siinä kohtaa. Ryan Gosling is one of my man crushes. Vähän niin kuin Chris Tuckmanilla. Nice Guys on loistava. La La Land, hän on tosi hyvä. Melkein kaikki, missä mä olen nähnyt tähän viime aikoina, Drive mukaan lukien, niin Ryan Gosling on yksi mun suosikkia niin kuin kaikista miesnäyttelyistä tänä päivänä. Ja silti niin kuin tämmöinen rooli, että hän näyttelee jo edesmenneen henkilön elämää, ja sitten se niin kuin katsotaan sen läpi, että miten hän suoriutui näistä. Ryan Gosling tekee mun mielestä tosi hyvää työtä, mutta en kuitenkaan sanoisi lähelle Oscarin arvoista vielä. Mutta paras suoritus mun mielestä tässä elokuvassa on Claire Foyle, joka näyttelee Armstrongin vaimoa. Hän on uskomattoman hyvä tässä elokuvassa. Samalla tavalla kuin Lady Gaga oli A Star is Bornissa, tästä tulee kovaa kamppailu näiden kahden naisten kanssa. Nämä kummatkin on erittäin hyviä. Etenkin se, että Claire Foyn hahmo on niin kuin tämmöinen, se on hyvin tyyni osien kohtauksessa, mutta sitten kun tulee niitä hetkiä, kun hän odottaa ja odottaa sen radion ääressä, että mies tulisi oikeasti elämänä takaisin eikä missään palasena kunnossa, niin se on mun mielestä oikeasti luotu hyvin se, että oikeasti se polttaa vähän liian röökeä hermostuneesti ja menee ympärikämpää, raahautuu niin kuin paikasta huoneeseen toiseen, niin silti niin kuin mä pystyin niin kuin silleen tunnistamaan, että okei, tämä nainen oikeasti odotti miestään kotia, ei sitä, että mitään tapahtuisi kauheita, vaan se oikeasti halusi, että nyt oikeasti tuttakaa se oikeasti, sulla on vittu lapsekin täällä odottamassa. Ja se hetki, se ilta, kun niille tulee kutsu, että sä nyt pääs mukaan tähän matkaan, nyt me mennään oikeasti sinne kuun pinnalle, niin se on mun mielestä hienompia hetkiä oikeasti, missä niin kuin Neil itsekin hermostuneesti on niin kuin odottaa tätä hommaa, eikä halua, että oikeasti menee niin kuin pieleen, se vaan niin kuin haluaa pitää niin kuin ajatukset niin kuin silleen, myöskin siinä kuun matkassa, mutta myöskin siinä niin kuin oikeasti täällä kotona ollaan. Ja sitten kun tulee se hetki, mun pojat pitää herättää keskelyä, että isä menee kertomaan, mutta mä oikeasti menen tuonne, mä en välttämättä tule takaisin elämänä takaisin sieltä, niin se on oikeasti niin kuin kertoo sen paineen, mitä oikeasti hän piti kestää. Plus myös sekin elokuva-alussa, jos kaikki on nähnyt vielä sen, niin hänen tyttärensä, se pieni tyttär, hänen pieni tyttärensä, oliko se leukemia musta tasolla, niin ja se oikeasti myös tiivistää sen, miten oikeasti ahtaalla se on se niiden perheiden tilanne siinä vaiheessa. Ja se on mun mielestä hyvin luotu. Mukaan lukee myöskin ne, että Neilin parhaat lentäjäkaveritkin matkaa varten, niin nehän menehtyy muutaman kappaleen siinä niin kuin ihan tuosta vaan, mikä niin kuin itsessään pisti kanssa niin kuin, vähän niin kuin silleen, että tulee tästä oikeasti yhtään mitään, koska joka puolella tapahtuu asioita. Ja myöskin se, mikä niin kuin tähän vielä nostettava on se, että teknisessä mielessä elokuva se toimii just mukaan lukien myös siinä kohdassa, kun ne käy kuun pinnalla. Mä en kerro siitä sen enempää, mutta se oli niin hieno kokemus. Mutta siis tämä elokuva sisältää kaikkinensa hienot elementit, mitä tämmöinen elokuva vaatii. Mutta tosissaan just se ison kritiikin saama oli just nimenomaan se, että minkä hiton takia ne näytetään kohtaan, missä niin kuin se lippu pystytetään. Onko sille tarvetta? Koska kaikkihan tietää sen, että siellä, jos siellä on siellä kuun pinnalla, siellä törröttää se Amerikan lippu tänäkin päivänä, varmaan ehkä ihan Frozen in Hell-tyyliin, niin okei, se on siellä. Tarviiko meidän näyttää sen enempää? Jopa itse Donald Trump otti vähän tässä nokkiinsa, mutta I don't get it. Siis tää on vaan leffaa. Mulle se kelpaa, että se liehu se lippu siellä. Ei tarviiko se näyttää, että se menee tökätään sinne. Niin. Mutta se, mitä Gosling teki, eli Armstrong teki siellä kuun pinnalla, ja sen jälkeen, jos se on oikeasti tapahtunut, ja jos jollakin tavalla tämä ei ole faktiivisesti kerrottu oikein, tai vielä paljastettu, mä oikeasti olen ylpeä siitä, koska oikeasti tuo on niin hienoin teko, mitä voi joku tehdä ihan jollekin henkilölle, hänelle tärkeimmälle henkilölle.
se vaan, että tämä oikeasti tuntui hitaalta. Mutta mä en syytä siitä välttämättä Damienia. Mä mahdollisesti saatan antaa myös ehkä sen vähän myös hänen kunnianhimoisuudelleen, koska tämä on ensimmäistä kertaa isoin harppaus sitten La La Land, koska La La Landkin on eeppinen musikaali itsessään. Etenkin se alkukohta on saanut sairaan komea, ja siitä eteenpäin ne muut musikaaliosuudet, mitkä ei tule silleen niin kuin in random, koska ne tulee hyvissä placeissa. Niin tämä nyt oikeasti niin tuntuu jo siltä, että niin kuin Giselle on yrittämässä nyt tekemässä isoa elokuvaa, mikä niin kuin on oikea elokuva. Niin kuin sitten tämä tuli vähän myöhäisen aikaan, se ei menestynyt kovin hyvinkään, joutui varmaan syyttää sitä lipun pysyttämistä siitä, mutta mun mielestä tämä oli hieno elokuva. Tämä ei ole mitenkään Damienin parhaita suorituksia vielä. Parhaan suoritus mun mielestä on edelleen Whiplash. Se on helvetin hienosti editoitu, tahditettu. Mä tykkään siitä, miten oikeasti Giselle niin kun otti kantaa myöskin siihen paineeseen, mikä joku voi saada. Ja Neil Armstrongin paine tässä elokuvassa mun mielestä näytetään aika hyvin. Ja koskaan ei ollut semmoista kohtaa, missä Ryan Gosling olisi feilannut hahmona, koska se toimi niin hyvin. Ja mun mielestä Gosling osaa näytellä kasvoillaan paljon paremmin niin kuin muutenkin. Hän osaa tehdä komediaa, hän osaa tehdä draamaa. Hän osaa myös olla toimintapuolinen, mutta enimmäkseen hän hallitsee nämä kaikki. Ja mun mielestä, jos hän saa Oscarin tästä suorituksesta, tai ehdokkuuden vähintään, I'm fine with that. Mutta ehdottomasti, jos Oscarit ruvetaan tälle leffalle haalimaan äänimaailma, ehkä äänieditointikin mahdollisesti, kuvaus, leikkaus ja naispääosa. Ehdottomasti Claire Foylle, koska mun mielestä Claire Foy oli tämän elokuvan parhaita kirkkaita tähtiä. Lopullinen arvosana, vaikka mä annan yhdessä sivustossa vähän alhemman arvostelun asteikon, niin mä annan tälle kuitenkin 8.0. Mä eilen peilen pohdin päässä, niin mitä mä oikeastaan tästä voisin sanoa tänään. Ja mä nyt sanon suoraan, 8.0 on tälle elokuvalle lähes täydellinen arvosana, mitä vaan voi olla. Tämä on varasijalla vuoden parhaissa. Ja mä niin toivon oikeasti, että mä näen tämän seuraavan kerran sitten vaikka itsekseen, niin tämä oikeasti olisi entistä enemmän mulle niin kuin mun makuun vielä vähän lisääkin. Jotenka First Man 8.0. Kävittekö itse katsomassa leffan? Mitä mieltä olette lopputuloksesta? Oliko hieno? Vai oliko teilläkin vähän sillä, aika ok, hyvä kokemus? Mutta kuitenkin niin pidin itse tästä leffasta aika valtavasti. Loppupeleissä, kun ajattelee päässä, että mikä asiat toimii tässä elokuvassa. Ja etenkin se kuumpinilla käyminen oli hieno kokemus, mikä oikeasti niin kuin vähän tuntui osittain aika paljon siltä, että olisiko ne olisi ottanut sitä mukaan tähän leffaan. Mutta se ratkaisu, miten ne teki sinne, miten ne hoiti sen, oli mun mielestä tosi hieno. Ja nyt on oikeasti sanottava, mä en yhtään tiedä, miten ne sen toteutti, mutta wow. It's a great experience leffassa. Jotenka ei me ole sen kummoisempia nähdä seuraavassa arvostelussa. En tiedä mikä se on, mutta se näkee sitten lähimmäksi. Moi.